liikkuu ja lähtee nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4 ja 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3.